flashbang. Liioteltua. No, mulla on vielä 17 flashbangia, 8 flairia ja dammit. Ei. Mä rupesin vaan kattoo, että tässä on nää mummien näkökulmassa portit kiinni, mä ajattelin, avaako toisen. Hei, paisanos! Se aukeaa tuosta. After Zane had gone, I stood alone in the shifting dream that was the dark place. I had to find a way to the cabin. I'd written myself a way through this place in the manuscript. I followed the idea of a path. I'd written myself across the ocean that blocked my way, and with that, there was a bridge to the island beyond. The idea of the cabin flickered in the underwater darkness. I willed the cabin to be real, and it was. I see. Turn back now. Denied. Alice never loved you. Thank you.
olikin rotko. Ehkä se oli oikeessa. Nyt sitten ala teki itsemurhankin jo. Come on! Miks mä ekalla kerralla pääsin siitä, mut nyt tää peli on silleen Come on! En mie nää mitään, kun tärisee! Oliko muita? Ekalla. Editois ne muut pois. Nää. Ei se oo se mitä let's playtä tehdään. Missä me niinku nyt ollaan? Koska tää ei tosiaankaan oo se mistä me viimeks mentiin sinne mökkiin. Joo, tolleen niinku... Hell! Se näytti aluksi, että alan hyppää niinku maha edellä. Shh, baby. You were having a bad dream. It was just another nightmare. No. Everything's fine. You're home. It wasn't a dream. Everything's fine. Turn the lights on. Turn the lights on! Alan, sähän se siinä oot pystyssä. Shh, baby. The power's out. There's no light. Come back to bed and I'll make you forget all about your fear. My fear? It's your fear. Why aren't you afraid? You're not Alice. Turn the lights on now. Where's the clicker? What did you do with it? Alan? You're scaring me now. Come back to bed. Have you taken your pills?
Do you want me to call Dr. Hartman? Come back to bed, Alan. Come back to bed, Tom. I read your manuscript. It's brilliant. Departure is requested. You're a genius. So... Thomas, you must find your way to the cabin. It stands in your way. It won't let you pass. It has no heart. It's filled with darkness. You must fill its heart with light. Nani? Don't mind him. He's Mr. Shaw. Your friends will meet him when you're gone. Use the clicker. I'm leaving you. What? I'm leaving you, Alan. I met someone. I'm in love with someone else. Alice? No, what do you say? You can't. You don't love me. How could you? You don't even love yourself. All you do is torture yourself with work you can't do anymore. No, I love you more than anything in the world. You're my muse. Who are you? What have you done with my Alice? It wasn't true. Nothing like that had ever happened. You're not my Barbara. Tom, I promised it would go. Please, untie me, you naughty boy. I will help you get your master. I will love you forever. No, you're not Barbara Jagger. I made a terrible mistake. I should have never written you back. You came back wrong. Your heart is filled with darkness. Put that knife away, Thomas. Put it down! Your heart is filled with darkness. I'll cut it out. Oh! Oh! I'll take you back to the death. Now you will never get her back. I am much older than you. Older than your first work of art. I will find a new face to wear. Someone else to dream me free. Yes. Was that it? I could feel Alice's presence close by.
I understood what I had to do now. I knew how to write the ending to Departure. There's light and there's darkness. Cause and effect. There's guilt and there's atonement. But the scales always need to balance. Everything has a price. That's where Zane had gone wrong. There's a long journey through the night back into the light. No! Jos nyt on tulossa Alan Wake 2 kanssa jossain vaiheessa, niin miten se sit sopii tähän? Onko se sit prequeli? Vai onko se vaan niinku Alan Wake in name only, niin sanotusti, että siinä ei oo päähenkilönä Alan Wake? Niin joo, on kumminkin mulla vielä se American Nightmare, se DLC. Mut joo, se oli tosiaan Alan Wake. Yllättävän erikoinen peli. En mä tän pelottavaksi sanois tosiaan nykyään enää. Silloin aikoinaan, kun mä pelkäsin jumpscareja ihan älyttömästi, niin silloinhan tää oli ihan älyttömän pelottava peli. Mutta ei tää nyt enää. Vaikka siis jumpscareja tässäkin sinänsä oli ne, missä se nainen vilahtaa ja tulee se kova ääni, mutta siis
ne ei niinku oikeastaan enää säikäyttänyt, tai niinku, niin, mua. Se on vaan se, että mä en tykännyt siitä kovasta äänestä yhtään. Kun se oli semmonen aika korkea ääni, niin se otti korville päänsä. Mut joo, pystyyköhän, joo, sen pystyy skippaamaan, niin... Se oli tosiaan Alan Wake! Ja nyt mä unlockasin Nightmare Difficultin. Mä todennäköisesti pelasin tän normaalilla, mä olettaisin. Mut joo, sitä mä en nyt sit tiedä, koska tulee... Ooh. 270 tappoa revolverilla, 60 flare gunilla, 87 haulikolla, 54 hunting riflellä, 82 flashbangilla. Joo, joo. Ja ne oli poltergeisteja, mitä mä ajattelin, räyhähenkiä, niin kuin mitä se suomeksi on. lintuja tapettiin paljon. Manuskriptiä tosiaan ei löytynyt kaikkia, kaffeja ei löytynyt kaikkia. Can of Pyramideja ei löytetty, tai niinku ei ammuttu kaikkia, eikä kaikkia chestejä edes löyty. Kaikki radiot löydettiin. Yksi TV jäi löytämättä. Night Spring Video Game found. Aha, Alarm Clocks found. Signs. Aha. Mut joo, tosiaan, ilmeisesti... Tai no siis joo, tosiaan, seuraava Let's Play on todennäköisesti Alisa. Mut se tosiaan nyt viivästyy. Tämänhetkinen julkaisupäivä on tosiaan 29. tätä kuuta, joka on... hyvä, kun muisti taas toimii. Mikä kuukausi tää nyt oli? Lokakuu, sehän se oli. 29. lokakuuta. Et tosiaan se nyt viivästyy, mutta todennäköisesti se on seuraava Let's Play. Tässä varmaan välissä tulee mun jotain random videoita. Mulla on sit videoklippejä vielä vaikka kuinka paljon. Mutta tosiaan... Eiku niin joo! Mun pitää selvittää, kuinka pitkä se American Nightmare on. Ehtisinkö mä pelata sen tässä välissä, jos mä vaan jaksan pelata joka päivä. Et jos se on kovin pitkä, niin mä voisin vetää sen tässä välissä, koska mulla kumminkin on se. Mutta tosiaan siihen asti... Mä en voi sanoa mitään muuta kuin, että toivottavasti te nautitte Alan Wakeista. Ja toivottavasti tästä tosiaan tulee jatko-osa. Se olisi ihan mukavaa, mutta... Siihen asti sitten, kun taas selviää, mitä mä pelailen seuraavaksi, niin näkemiin!